Ei semmonen työelämä en ole. Aika ovela toi pohjasysteemi, tosiaan sen voi poikasetkin tuttaa ihan kepillä. Todettiin, että tämä on todella helppo. Siinä on niin vähän liikkuvia osia, että minäkin ratkaisin. Se ei voi olla vaikea. Milloin tämä kone tehdään? Viime talvella, miksi? Sanoisin viimeisen ilman ei liikkukaan tekoon koskaan. No miksi se tekee? Lähetä sitten meille yksi tehtiin. Missä tekee? Joo, no nyt se selvisi. Ja täällä on pudonnut pönttö, niin Pekka on tehnyt linnunpönttökone. Kaunis ajatus. Sitten on petoa yksi vielä tämän kanssa ennen kuin tee mitään muuta. Sitten päästään happotuulle. Mutta ensin tämä maassa ajoneuvo petoa yksi jala, Vensa, tehoa sotivasti, Pekka Jussi. Pekka Jussilaa täällä ei näe. Edessä. Kuka tätä esittää? Päivää. Kuka Ketjulastia? No totta sinä, että tämä kulut. On suunnilleen. Jaa, no tämä on sitten, tällä voi vähän epäilepäin. Niin siitä nostolaita takana ja se on ilmeisesti tämän kehittäjän aikanaan tarpeessa. Joo. Tätä on sitä, kun ihminen on viisas, niin vanhat osat otetaan käyttöön. Lama on ruostunut päältä pois, mutta kone on ehi. Vanhoja rikiä kentällä vielä tänään, mutta nyt Kaisto hakkaduo. Elikkä Petti ja Kaisto. Ja seuraavan kappaleet nimi se on vanha kotaajan laulu. Vai ole se tuttustaan? Ei.